kadehditko naapurin bemaria? Liity shitcoiniin! Ihan vaan, jottei harmita myöhemmin. Shitcoin. Tienaa miljoona päivässä. Shitcoin. Tienatuilla virtuaalirahoilla voit ostaa Ferrarin. Yeah. Virolaisen kartanon. Mm. Champagnea. Fuck yeah. Hamsterin. Hamsterin? Kyllä. Hamsterin, jolla on laaserit. Shitcoin. Liity nyt osoitteessa yle.fi/shitcoin. Maksa rahat yhden bulgarialaisen tyypin mutsille nyt. Ja sustakin voi tulla Infinity Tycoon Super Motherfucker Köyhä Rebel Yeah Trader. Shitcoin. Shitcoin. Shitcoin.